äsken lähti rallittelemaan myös. Harpitaan täällä keskellä jotain kukkaketoa. Ja tosiaan ollaan menossa vanhalle muuntajalle katselemaan, kun siellä on tehty roskasta jotain nukkekotijuttuja. Niin siis tonne ollaan menossa. Tonne mennään tosiaan katsomaan mitä siellä on. Täällä on kyllä aika makeen näköistä. Tonne nyt jää toi. No niinpä. Tässä sorsan paskaa. Aika siisti. Mennään ihan ristiin rastiin täällä. Ei oo puhelimessa kenttiä tai mitään. Yrittää ottaa vaan toisen ihmisen kiinni täällä. Tällä kertaa äiskä on hukassa. No, eiköhän se kohta jostain puskasta kömmi. En tiedä, se soittaa jollekin. Soittaa pelastuslaitokselle. Missä nyt on ihminen hukassa? Me ollaan nyt täällä näyttelyssä. Mennään yläkertaan. Täällä on lisää kaikkea. Sieltä vähän sähköä, baby. Oho. Siinä on oleva kertomista. Joo, ei noin nukkekotihommat ole oikein meikäläisen hommia, että enemmän toi äsken ja sisko on siitä kiinnostuneita. Pitäis käydä Mikkeli-pussissa nyt. Meillä pyörähtää jätskillä. Ja jotain. Nyt tultiin käymään Mikkeli-puistossa. Täällä on paljon kukkasia. Mä sopeudun tänne ympäristöön ihan loistavasti. Ihan kiva keksiä jotain tekemistä ja käydä pyörähtää jossain. Mihkä mennään? Mennään tähän. Me oltiin viimeksi äsken tässä pöydässä istua. Vakipöytä. Nyt on herkut. Muut otti kahvia, mä otin sitten pillimehua. No niin, nyt annetaan muille kahvirauha. Kukkasia kukkasten perään. Oho. Olen oikeasti aika kuuma täällä ulkona. Enkä ottanut edes aurinkolaseja. Oho. Ja siinä. Tämmönen päivä tänään ja nähdään seuraavassa videopätkässä. Kaikille oikein hauskaa kesää ja nähdään. Moi moi!